tuossa on tuo Tjustresk, niin siellähän sitten on muun muassa tämä meidän Aleksis Kivemmekin kalastanut. Ja tämä joki lienee ollut semmoinen väylä, jota hänkin on paljon kulkenut. Ja yksi tarina on sieltä järveltä sellainen, että hän oli tuossa tuon Bolsteinin Kestikievarin isännän pojan Juhan Maneliuksen kanssa ollut eräänkin kerran kalassa sunnuntai, kuten nyt. Ja he olivat olleet sitten tuolla siinä hiljaisessa tuulettomassa sunnuntaipäivässä. Ja jos sitten sieltä Tjustreskiltä järveltä katsoo, niin missä kirkko sijaitsee, se on semmoisen kahden korkean harjanteen välissä. Ja he olivat kuulleet kirkon kellojen soivan. Ja Manelius oli noussut sitten, nostanut lakkinsa pois päästä ja katsonut sitten kiveä ja sanonut, että ei maisteri, niin kuin Aleksis Kiveä, Stenvallia täällä kutsuttiin silloin, sitten kun uskokkaan Jumalaan, kun ei lakkia nosta päästään, niin kivi olisi vastannut, että kyllä minä uskon, mutta ehkä vähän toisella lailla. Ja sitten tämä Juhan Manelius, tämä haastattelu on tehty 1902, niin oli sitten jäänyt vähän mietteliäksi tästä asiasta, koska he olivat sitten sitä kalastamista jatkaneet. Ja Manelius oli saanut kunnon lahnat, mutta Aleksis oli vaan saanut tätä heinäkortta siihen oman onkensa koukun joukkoon. Ja hänellä oli jäänyt vähän epävarmaksi tämä uskon vahvuus. Mutta luultavimmin niin mies on ollut kyllä vahvasti raamattonsa lukenut ja hyvin vahvasti myös syvästi ajatellutkin. Että seitsemät veljekset, jotka siis täällä hänkin niitä kirjoitellut ja kaiken, ovat sen raamatullisen kuvan sisällä hyvin vahvasti.